Joo, kevyttä ja hyvä. No se on jotakin. Mikroperunat taas tuli vastaan tossa. Mitä ne mua vainoo? Helppo kalamurek. Puoli miljoonaa miestä ja naista lukee ET-lehteä. Tilaa ET-lehti. Hän toteaa, että unissa tärkeää on tunnelma. Puoli miljoonaa miestä ja naista lukee ET-lehteä. Unet käyvät kirkkaammaksi, mitä vanhemmaksi ihminen tulee. Tilaa ET-lehti. On. Se on semmoinen helmen harmaa arkipäivä käsite. Se on ihan jees. Se arkipäivä on helmen harmaa. Se on musta upeasti sanottu. Puoli miljoonaa miestä ja naista lukee ET-lehteä. Tilaa ET-lehti. Apua. Mä läkähdyn.